On isänpäivä ja mä toivon sydämestäni, että se on ihana päivä sinulle. Että saat nauttia yhteydestä isäsi ja jos hän ei ole elävien kirjoissa, sitten saat ainakin muistella häntä kiitollisuudella. Mun isäni kuoli vuonna 2003. Aika pitkän on ollut jo poissa tästä ajasta, mutta muistan häntä ja muistelen häntä kiitollisuudella. Mutta se voi olla vaikea päivä sinulle, jos sulla ei ole ollut hyvää isäsuhdetta. Voi olla, että se on tuottanut kipua, voi olla, että se päivä on jopa avannut haavoja. Ja tänäänkin ehkä kyselet, miksi on näin mennyt? Miksi sinun on juuri näin käynyt, että isäsi on ollut tällainen? Aikamme voidaan sanoa, ja usein sanotaankin, isättömyyden aikakaudeksi. Ja näemme paljon sellaista isättömyyden merkkejä yhteiskunnassamme nuorisotyöstä, kun keskustellaan sitten yhä uudelleen tänäkin päivänä todetaan, että ei ole sitä turvallista kotia monilla nuorilla enää, ei ole enää sitä isän antama turva ja selkeitä suuntaviivoja. Ja sitten totta kai kaikki ympäröivä maailma ja muuttunut maailma vaikuttaa ja sitten se isättömyys ottaa hyvin monenlaisia eri muotoja. Oikean isyyden ja vanhemmuuden lähteet ovat mun ymmärtääkseni yksiselitteisesti Jumalan luonteessa. Ja se on näin, että se on niin kuin kaikki moraali ja kaikki etiikka oikeastaan, kaikki tärkeimmät arvot, mistä ne tulee? Ne tulee siitä, millainen Jumala on. Ne juontaa siitä, millainen Herramme on, ketä me palvomme. Koska heti kun me katsomme hänen, sitten me vaistomaisesti jo tiedämme, mitä meiltä odotetaan usein. Ja se jollakin erityisellä tavalla sitten antaa meidän elämämme suuntaa ja ryhtiä ja kaikkea sitä, mitä tarvitsemme. Mutta oikean isyyden ja vanhemmuuden lähteet ovat Jumalan luonteessa, hänen olemuksessaan. Ja kun katsomme, miten hänen rakkautensa toimii, saamme parempaa ymmärrystä siitä, miten meidän pitäisi rakastaa. Miten meidän pitäisi vanhempina rakastaa, isinä rakastaa. Ja yleensä näinä päivinä, sekä äitin päivänä että isän päivänä, olen aina koenut tarpeelliseksi sanoa, että vaikka et olisi isä, vaikka et olisi äiti, vaikka sinulla ei olisi lapsia, Jumala haluaa käyttää sinua hengellisenä vaikuttajana seurakunnassa. Ja siinä on hengellinen vanhemmuus, voi olla erittäin suuressa roolissa, erittäin tärkeässä roolissa sinun kohdallasi. Ja on paljon sellaisia ihmisiä myös kristikunnassa, joilla ei ole omia lapsia, mutta jotka ovat erittäin suuria vaikuttajia juuri sen hengellisen vanhemmuuden kautta seurakunnassa. Sitä silmällä pitää niin kuin kaikki se, mitä sanotaan vanhemmuudesta tai isyydestä, se voi koskea, se voi liittyä myös sinuun. Haluan lukea hebrealaiskirjasta tämän tekstin, mikä on esillä, ja tämä on jo luvusta 12, jakeet 5-13. Ja tässä teksti sanoo näin: te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä halveksi Herran kuritusta, äläkä menetä toivoasi, kun hän nuhtelee sinua. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Hän ruoski jokaista lasta, jonka ottaa huomansa. Kärsimys on teillä kasvatusta. Jumala kohtelee teitä kuin lapsiaan. Mikä on se lapsi, jota isä ei kurita? Mutta jos te olette ilman kuritusta, josta kaikki ovat tulleet osallisiksi, niin te olette äpäriä, ettekä laillisia lapsia. Meillä on kurittajina maalliset isämme, ja heitä me kunnioitimme. Emmekö paljon enemmän olisi alamaisia henkien isällä, että eläisimme? Isät kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten, niin kuin he näkivät hyväksi, mutta Jumala kuritti meitä tosi parhaaksemme, että pääsisimme osallisiksi hänen pyhyydestään. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi, mutta jälkeenpäin se antaa hedelmänään vanhurskauden ja rauhan niille, joita on sen avulla harjoitettu. Oikaiskaa siis hervonne kätenne ja halvantunne polvenne. Tehkää polut suoriksi jaloillenne,
ettei ontuva jalka nyrjähtäisi, vaan pikemminkin parantuisi. Tämä on teksti, jota yleensä käsitellään kurituksen todellisuutta ja tarkoitusta silmällä pitäen, koska tämä on vahvasti tämän tekstin fokus. Samanaikaisesti se on myös teksti, joka puhuu voimakkaasti isyyden oikeasta luonteesta. Se kertoo meille isän suhteesta lapseen ja hänen huikaisevista toimista, jotta lapsen kehityksen suunta pysyisi oikealla polulla. Se on myös yksi näistä teksteistä, jossa Raamattu selvästi puhuu Jumalan isyydestä suhteessa meihin, siitä millainen oikea isyys oikeastaan on. Ehkä vähän se, mitä nyt sanon, toistaa pikkasen sitä, mitä sanoin viime sunnuntaina, mutta en voi olla toistamatta. Isyyden yksi keskeisiä piirteitä mun mielestäni on se, että siinä tulee esille sekä rakkaus että totuus, sekä rakkaus että rajat. Että se ehdoton rakkaus, joka oikeastaan jatkuvasti antaa meille pohja meidän identiteetillemme ja kuuluvuuden kokemuksella. Että me tiedämme kuuluvamme perheeseen, me tiedämme kuuluvamme isän rakkauden piiriin ja sitten se antaa sellaisen sisäisen turvallisuuden ja valmistaa meidät sitten kohtamaan maailman ulkopuolella. Samanaikaisesti isyyden luovuttamattoman osana pitäisi olla, ja hyvän isyyden kohdalla se aina on näin, että se asettaa rajoja. Koska isänä kuka voisi olla välinpitämätön sen suhteen, että meneekö lapsi oikean vai väärän suuntaan. Eihän oikea isä voisi olla välinpitämätön. Tämä teksti näin ollen osoittaa Jumalan meille sellaisena rakkaudellisena auktoriteettina. Siinä on läsnä sekä ehdoton rakkaus että ehdoton totuus, ja sitten siinä on läsnä se rajoja ylläpitävä voima isän sitten olemuksessa. Ja mä näen, että tämä törmää niin kuin meidän aikamme asenteita ja mielipiteitä vastaan hyvin voimakkaasti. Ja se on aiheuttanut sellaista kaaosta modernissa yhteiskunnassa, että tänään on myös konservatiivisia sellaisia, niin kuin sanoisin, ääniä niin kuin voimistumassa, jotka sitten kysyvät ja ikään kuin vaativat, että nämä perinteiset arvot taas asetettaisiin kunniaan. Ei ole olemassa rakkautta, joka olisi todellinen rakkaus, joka olisi täysin rajaton. Väittäisin näin. Yksinkertaisesti se on sula mahdottomuus, koska rakkaus ei voi olla välinpitämätön sen suhteen, miten tämä rakkauden kohde, esimerkiksi eettisesti ja moraalisesti, miten se toimii ja millä tavalla se kehittyy, mihin suuntaan se menee. Jos rakkaus olisi sellaista, tai jos väitetään, että se on sellaista, sitten se ei olisi rakkaus. Näin ollen rakkaus on erottamattomasti sidottu totuuteen. Ei voi olla rakkautta ilman totuutta, ja ei voi olla Jumalan valtakunnassa totuutta ilman rakkautta oikeastaan. Ja se on fantastinen ilon aihe meille, että kun Jumala ilmaisee meille totuutta itsestämme, sitten hän tekee sen rakkaudessa. Hän tekee sen näin, että se ei murska meitä, vaan hän näyttää millaisia me olemme, ja sitten hän tarjoaa meille ratkaisun, hän tarjoaa meille ulospääsyn, hän tarjoaa meille pelastuksen, lunastuksen ja paikan hänen perheessään. Ja se on aivan käsittämättömän ihana ja käsittämättömän hieno, koska yleensä se on aina näin, että jos meille sanotaan tosiasioita meidän omasta käytöksestämme, jotka ovat negatiivisia, jos niitä sanotaan väärässä sävyssä, mitä tapahtuu? Me loukkaannumme. Me emme kykene ottamaan vastaan. Meitä ottaa päähän, meitä ärsyttää ja suututtaa, koska viesti tulee väärässä sävyssä. Viesti tulee väärällä asenteella. Viesti tulee meitä lytäten ja alas painaten. Viesti tulee loukkaavalla tavalla ja meitä satuttavalla tavalla. Ja silloin me emme pysty näkemään totuutta usein. Tai vaikka näemme sitä, sitten meidän on hyvin vaikea tulla toimeen sen kanssa, miten se totuus on tuotu esille, koska se esitysmuoto tai esille tuomisen muoto on ollut hajottava. Mutta meidän aikanamme monilla on sellainen käsitys rakkaudesta, johon ei sisälly mitään rajoja. Ja
aikamme sellainen asenne on se, että jos sinä rakastat minua, silloin sinun pitäisi aina hyväksyä kaikki mun valintani. Ja siitä ajatuksesta käsin sitten erimielisyydet tulkitaan henkilökohtaisena hylkäämisenä, joskus jopa toisen olemassaolon kieltämisenä. Että jos mä olen eri mieltä, sitten se kiellät minun olemassaolon. Voi hyvänen aika. Miten sitten voitaisiin sitten ylipäänsä neuvotella mistään? Ja tämä on seurausta siitä, että totuudesta on luovuttu objektiivisena kategoriana ja totuus on jollakin tavalla ikään kuin täysin muutettu suhteellisen sellaisen kaupankäynnin kohteeksi tai suhteelliseksi kategoriaksi. Ainoastaan subjektiivisella tunteella tuntuu tänä päivänä olevan merkitystä. Mutta raamatullinen Jumalan todellisuuden perustuva ajattelu on täysin erilainen. Ja nyt tämän tekstin keskeinen pohjavire on sitten Jumalan pyhyydestä kumpuavan totuudenmukaisen rakkauden olemassaolossa. Siinä on rakkaus ja totuus yhdessä, ja ne kaksi ovat erottamattomat. Mikä on se totuus, joka liittyy Jumalan rakkauteen, mitä meidän aina pitäisi muistaa? Tämä on erittäin tärkeä kysymys. Mikä on se totuus, jota Jumala vahvistaa, kun hän ilmaisee meille rakkautta? Itse käsitän näin, että se on se, mitä Isä tekee, kun hän rohkaisee ja vahvistaa meitä ja ilmaisee rakkautta meille. Se on se, mitä Jumala tekee, että kun hän vahvistaa, että me olemme hänen lapsia. Hän on luonut meidät. Meillä on merkitys hänen perheessään. Hän on antanut meidän elämällämme suunnan, tarkoituksen ja merkityksen. Ja kaikki, mikä rikkoo sitä vastaan, on meille haitaksi ja sitten se vaikuttaa tuhoisasti elämäämme. Se on se, mitä Jumalan olemus jatkuvasti kommunikoi Pyhän Hengen kautta. Emme löydä onnea erillään Jumalan suunnitelmasta ja hänen antamasta tarkoituksesta. Emme löydä kestävää tyydytystä ja elämän täyttymystä erillään Jumalasta. Niin kuin kirkkoisä Augustinus on hänen kuuluisin sitaatti on se, että sinä olet luonut meidät itseäsi varten ja sydämemme on levoton, kunnes se löytää levon sinussa. Meidän jatkuvasti, musta tuntuu, että meidän matkamme on ikään kuin siinä, että me palaamme Isän syliin. Me ikään kuin olemme takaisin tulossa yhä syvemmin ja yhä konkreettisemmalla tavalla siihen Isän rakkauden piiriin ja otamme häneltä vastaan sitten sitä henkilökohtaista identiteetin vahvistusta ja sen vahvistusta, että me olemme lapsia hänen perheessä. Me olemme tärkeitä, me olemme hänelle rakkauden kohteita, hänen rakkautensa kohteita. Juuri tämä on se totuus, jonka pohjalta Jumalan isyys, rakkaus ja sitten kuritus myös toimivat. Meidän pitäisi ymmärtää, että asenne, jota nykyaika sanoo sallivaksi ja suvaitsevaksi, joka antaa rakastetun mennä väärän suuntaan kohti tuhoa, ilman että häntä yritettäisiin pysäyttää ja oikaista, se ei ole rakkautta. Ja koen, että sitä pitää toistaa sen verran paljon, niin kuin olen nyt toistanut, koska on välillä jännää huomata, miten meissä kristityissä on myös hyvin paljon sitä ajatusta, että Jumalan pitäisi antaa meidän olla. Jumalan ikään kuin pitäisi ikään kuin vetäytyä meidän elämästämme silloin, kun teemme sitä, mitä itse haluamme. Me ikään kuin tai niin kuin joskus jopa tietoisesti mahdollisesti tai tiedostamatta työnnämme häntä ikään kuin kauemmas, että meillä olisi vapautta, ettei meitä niin kuin häiritsisi oma tunto niin paljon, kun teemme itsekästi sitä, mitä itse haluamme. Ja se on jännä, kun huomaa sitä kristittyissä, että halutaan tehdä, mitä halutaan tehdä, vaikka tiedetään, että kyseinen toiminto ei olisi täysin Jumalan tahdon mukaista. Mutta mikäpä siinä, minä vaan teen näin. Ja sitten mä pyydän Jumalan siunausta. Ja kun tarvitsen apua, silloin hänen on oltava paikalla, ja mä oletan, että hän silloin on paikalla. Ja me saatamme elää vuosia näin, että Jumala on vain satunnainen ajatus hartaushetkenä, ja sitten muuten olemme koko ajan tavoittelemassa sitä, mitä itse haluamme. Emme kysy häneltä suunta, emme etsi hänen kasvojaan, elämme ohi hänen, vaikka tiedämme hänen olevan olemassa. Ja sitten kun hän pysäyttää meidät kärsimyksellä, vastoinkäymisillä tai kivuilla,
olemme vihaisia ja ymmällämme. Miksi Jumala salli tällaista? Eikö Jumalan pitänyt olla rakastava Jumala? Ja yhtä asiaa juuri tämä teksti niin kuin vahvisti niin voimakkaasti juuri kurituksen yhteydessä. Juuri silloin, kun asiat menevät huonosti, Jumalan rakkaus erityisesti tulee sille. Se on tämän tekstin sanoma. Hän rakastaa meitä paljon enemmän ja juuri sen takia hän ei voi antaa meidän mennä väärään suuntaan. Hänen rakkautensa ei voi olla erillään totuudesta. Et kun mietimme tätä kurituksen luonnetta ja tavoitetta, sitten kurituksen tavoitteena on suhteen ennalleen asettaminen. Ne, joita Jumala ei oikaise eikä pysäytä, tämän tekstin mukaan, he eivät kuulu perheeseen. Ja antiikin aikakaudesta tulee mieleen juuri se, että siinä perheen piirissä saattoi olla palvelijoiden lapsia, saattoi olla adoptiolapsia tai lapsia, jotka oltiin otettu vain mukaan sen takia, että haluttiin auttaa jotakuta tahoa, jotka eivät ole perillisiä. Ja niiden suhteen sitten isä tai perheenpää ei koenut samanlaista vastuuta tai heidän kasvatuksesta ei kannettu samanlaista vastuuta. Mutta tämä kurituksen välttämätön läsnäolo meidän elämässä, Jumalan oikaisevan toiminnan läsnäolo meidän elämässämme on hänen rakkautensa ilmaisu. Tätä meidän on välillä tosi vaikea muistaa. Kaikki nykäykset, kaikki varoitukset ja kaikki kivuliatkin tapahtumat, jotka korjaavat suuntamme ja estävät meitä tekemästä vääriä valintoja, ovat Jumalan rakastavan isyyden ilmaisuja. Koska muuten me olisimme äpäriä. Muuten se tarkoittaisi sitä, ettei me kuulu hänen perheeseensä. Ja yleensäkin voidaan todeta näin, että rakkauden vastakohta ei ole vihaa, niin kuin usein ajatellaan. Ei, rakkauden vastakohta on välinpitämättömyys. Rakkauden vastakohta on juuri se, kun sanotaan, että ei ole mitään väliä, tee mitä itse haluat. Katso, miten itse pärjät. Tee mitä haluat. Saman aikaan haluan totta kai sanoa myös sen, että kaikki kärsimys ei välttämättä ole kuritusta. On myös paljon sellaista kärsimystä, jonka tarkoitusta me emme näe, joka ei välttämättä niin kuin sisällä sitä kurituksen elementtiä edessä. Me emme voi ajatella, että kun joku kärsimys kohdistuu meihin, että se aina olisi kuritus. Mutta mä uskon, että kyllä Jumala tulee vahvasti osoittamaan, jos hän jollakin tavalla haluaa kurittaa meitä, että sitten joku vastoinkäyminen voi sen kurituksen roolia kyllä täyttää. Ja tässä yhteydessä, niin kun se on sitten rakkauden ilmaisu, esimerkiksi kun mä mietin tätä aihetta ja tämän päivän tekstiä sitten, jouduin kysymään itseltäni, että oliko tuhlaajapojan isä välinpitämätön, kun hän antoi poikansa mennä maailmalle? Eikö hän olisi voinut iskeä nyrkkiä pöytään ja sanoa, että hyvänen aika, nyt järjestystalon ja sä et lähde minnekään. Mä uskon, että hän ei ollut sellainen välinpitämätön isä. Pikemminkin oli näin, että poika oli niin kiinni väärissä asioissa, että hän oli ihan kuuro isän sanoilla. Hänellä ei ollut kykyä enää ottaa vastaan sitä, mitä isällä oli sanottava. Hän ei nähnyt isän arvoa. Hän ei pystynyt arvostamaan sitä, mitä hänellä oli suhteessa isään ja koko siihen perhepiiriin. Ja hän halusi vaan mennä maailmalle ja nauttia elämää itsekkäistä tavoitteista, itsekkäistä haluista, himoista käsin. Ja sitten totta kai se kuritus tuli sitten näiden seuraustensa kautta hänen elämänsä, että kun hän oli sitten kokenut sitä kylvämisen ja leikkamisen lainalaisuutta ja se mitä hän oli kylvänä, se oli tuottanut sitten luonteensa mukaista tulosta ja sitten hän löysi itsensä sikojen paimenena ja sitten yhtäkkiä hänen mielensä muuttui. Ja hän itse vapaasta tahdosta palasi isän luo. Tässäkin yhteydessä mietimme,
Oliko se tuhlaajapojan niin kuin epäonni siinä maailmalla? Oliko se huono juttu? No ei missään tapauksessa. Hänen piti kokea ne kärsimykset. Hänen piti kohdata hänen elämän tyylinsä niin kuin seuraukset, jotta hän sitten tulisi sillä paikalla, että hän näkisi totuuden ja tekisi oikeita valintoja taas ja palaisi isän luo. Se on jännä, miten tämä tuhlaajapojan vertaus sillä tavalla sitten kertoo isän kurituksen todellisesta luonteesta, vaikka isä siinä kertomuksessa itse ei ole kurittamassa lasta. Mutta se kuritus täyttää sen oikeanlaisen tavoitteen ja se poika tulee takaisin. Oikaisun ja kurituksen keskeinen tavoite on totuuden täydellinen ennalleen asettaminen. Ja se liittyy siihen ensimmäiseen pointtiin. Se kurituksen keskeinen tavoite on se, että kaikki ne palikat asetetaan oikealle paikalle taas ja totuus nostetaan taas esille. Voidaan sanoa, että Jumala rakasti kuningas Daavidia, joka oli hänen valittunsa. Hän rakasti häntä niin paljon, että juuri sen takia profeetta Naatan sai tehtävän vääntää kuninkaalle rautalangasta ja kertoa päin kuninkan naama, miten hirvittävä ja kamala hänen syntinsä oli ollut. Mua niin kun puhuttelee siinä yhteydessä se, että totta kai se, että Israelissa oli sellainen järjestys, että profeetalla oli vapaus mennä kuninkaan luo ja sanoa suorat sanat päin naama. Pelkämättä, että hänet tulisi niin kuin, hänet olisi otettu hengiltä. Ja sitten se, millä tavalla profeetta Naatan siinä sitten ilmaisi sen Daavidille. Hän kertoo kertomuksen, joka on hyvin värikäs, joka on hyvin tunteenomainen. Ja silloin hän sanoi sen jälkeen, sinä olet se mies. Sinä olet se mise. Ja tuntui siltä, että Jumala, joka toimi siinä profeetan kautta, pitää täydellisesti huolen sen, että tämä kurituksen kohde näkee sen totuuden kirkkaasti, puhtaasti, ilman mitään peittelemättä. Ei minkäänlaista suodatusta, ei minkäänlaista sellaista pidättelyä siinä vielä tai pehmentäviä asian haaroja, ei mitään tällaista. Ei. Se totuus kaikessa karuudessa lävähdetään sitten kuninkaan kasvoilla. Ja niin kauan kuin hän vielä ei tiedä, hän ajattelee, että kyse on jostakin muusta, hän antaa erittäin voimakkaan rangaistuksen. Ja sitten kun profeetta Naatan sanoi, että sinä olet se mies, sitten yhtäkkiä kuva selkiytyy. Tämän kohtaamisen seuraus oli aito katumus ja Jumalan suhteen ennalleen asettaminen. Sitten sen seurauksena oli myös psalmi 51, jota me luemme usein, mä uskon, jossa Daavid sanoo selvästi, sinua vastaan yksin, Herra, minä olen syntiä tehnyt. Vaikka hän rikkoi tätä valtakunnan moraalista säännöstöä vastaan, hän rikkoi Jumala vastaan, hän rikkoi monella tavalla Uurian perhettä vastaan. Mutta viime kädessä hän sanoi, että vain Jumala, sinua vastaan mä olen rikkonut. Koska hän ikään kuin näkee sen syntinsä kosmisen ulottuvuuden. Jumala oikaisi myös pakana kuningas Nebukadnetsaria Danielin kirjassa. Ja jännä on se, että siellä kuvaillaan siitä, siellä on se kertomus siitä puusta, joka kaadetaan. Ja siinä on sitten se tapahtuman kuvaus, kun Nebukadnetsar menettää ilmeisesti mielenterveytensä joksikin aikaa. Ilmeisesti täydellisen niin kuin hermoromahduksen seurauksena hän sitten on ihan jossakin toisessa ulottuvuudessa ja toisten huolehdittavana ja hän ei tajua mistään mitään ja hän ei syö tavallista ruokaa ja kaikki on pois paikaltaan. Ja sitten kun hänet nostetaan siitä tilasta, sitten erittäin puhutteleva se,
että hän ylistää Jumalaa. Hän on kiitollinen, että hän on tullut tuntemaan totuuden. Kärsimys oli avannut hänen silmänsä. Jumala ilmaisi rakkautensa silloin, kun hän kuritti meitä. Vastakohtana siihen voimme lukea esimerkiksi Roomalaiskirjan 1. luvun loppua, jossa sanotaan enemmän kuin kerran, että silloin Jumala jätti heidän toimijoensa ikään kuin vangiksi tai toimijansa valtaan, tekojensa valtaan. Ja se meni yhä pahemmaksi. Että ihan Roomalaiskirjassa sieltä 1. luku jakeesta 18 eteenpäin voitte itse lukea kotona. Siellä jake 24 ja 26 sanotaan toistuvasti, että Jumala jätti heidät. Jumala antoi heidän mennä käytännössä. Jumala antoi heidän toimia täsmälleen niin kuin he itse alusivat. Ja sen seuraus oli yhä syvenevä rappio, yhä syvenevä sellainen etäisyys Jumalasta, kun Jumala lopultakin pääsi irti. Ja se on kuvaus siitä, että rakkaus lopultakin päästi irti. Jumala lopultakin antoi sitten ihmisen mennä, kun hän päättäväisesti haluaa mennä vastakkaisen suuntaan. Ja olen siitä myös usein siteerannut, että Lewis on sanonut näin, C.S. Lewis, että viime kädessä on sitten kahdenlaisia ihmisiä. Toiset, jotka sanovat Jumalalle, että sinun tahtosi tapahtukoon, ja toiset, jolle Jumala sanoo, tapahtukoon sitten sun tahtosi. Ja kurjaa on se, että ihmiset eivät tajua, mitä he valitsevat, kun he sanovat ei Jumalalle. He eivät tajua, mitä he valitsevat. Rajojen asettaminen ei ole kiva. Se voi olla hyvinkin kivulias. Usein on näin, että pahoja vinoutumia ei voi oikaista ilman kipua, mutta se on tarpeellista, jotta ennalle asettuminen tapahtuisi. Ja evankeliumin keskeinen sanoma on se, että Jumala ei jättänyt meitä meidän avuttoman tilaamme. Ei. Kristuksessa hän on antanut sekä armon että totuuden. Hän on osoittanut, mikä on ongelmamme ja antanut siihen myös ratkaisun. Ja juuri sillä tavalla rakastava isä käyttäytyy lapsiaan kohtaan. Hän ei ole välinpitämätön. Jumala ei ole välinpitämätön. Eikä yhdenkään isän kuuluisi olla välinpitämätön lastensa käyttäytymisen suhteen. Teksti sanoo vielä meille näin, että Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että pääsisimme osallisiksi hänen pyhyydestään. Ja tarkoitus on se, että me saavuttaisimme sen tilan, joka on ollut Jumalan suunnitelma meitä varten alusta lähtien. Hänen pyhyytensä ikään kuin vaati sen, että me voisimme olla puhtaita, tahrattomia, täydellisiä, voidaksemme nauttia osallisuudesta hänen kanssaan. Ja juuri sitä varten hänen täytyy puhdistaa meitä. Ja toki sitten teksti sanoo, että mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheksi. Mutta jälkeenpäin se antaa hedelmän, vanhurskauden ja rauhan niille, joita sen avulla on harjoitettu. Valitettavaa on se, että maallisina isinä välillä me menetämme malttimme. Onko teillä tapahtunut? Meidän perheessä oli näin, että joskus oli sillä tavalla, että varsinkin meidän nuorempi poika Miika, joka on niin uskomattoman kiltti tänä päivänä, hän oli sellainen kiukutteleva kakara joskus, ja mun hermoni ei kestänyt vaan. Sitten Mirjalla oli erityinen ote hänen, että hän sai sitten joskus Miikan toimimaan näin kuin piti. Ja se vaan oli näin. Mä koin niin kuin siinä, että yksinkertaisesti mulla nousi niin päähän se, mä näin punaista suorastaan, että miten voi käyttäytyä näin, että mä en pystynyt ikään kuin käsittelemään sitä. Onneksi Jumala ei ole sillä tavalla rajoitettu. Onneksi Jumala ymmärtää paljon. Hän näkee meidän kiukkumme, hän näkee meidän typerät vastaväitteemme. Hän näkee kaiken sen, millä tavalla me välillä kapinoimme häntä vastaan. Ja silti hän rakastaa meitä. Lopultakin on näin, että tämä hebrealaiskirjan kirjoittaja kutsuu meitä toimimaan.
Hän sanoi siellä jakeessa 12 ja 13, hän sanoi näin: oikaiskaa siis hervonne kätenne ja halvantune polvenne, tehkää polut suoriksi jaloillenne, ettei ontuva jalka nyrjähtäisi, vaan pikemminkin parantuisi. Tämän kirjan kirjoittaja haastaa meitä toimimaan sen tiedon pohjalta, jota hän on avannut meille. Hän on ikään kuin sanomassa, että katso, miten paljon Jumala rakastaa sinua. Katso siihen, mihin kärsimys ja vastoinkäymiset tähtäävät. Ja toimi Jumalan rakkautta silmällä pitäen. Tämä on ollut mulle sellainen niin kuin yksi sellainen suuri apu ja suunta antava ajatus, että kun olen ollut vastoinkäymisissä, ja on selvästi ollut sellainen vaikeuksien kausi mun elämässä. Niitä on 2-3 ollut. Sitten olen monta kertaa ajatellut, että mä haluan nähdä, mitä sen takana on. Mä haluan nähdä, mihin Jumala tähtää sen kautta. Ja tätä musta tuntuu, että hebrealaiskirjan kirjoittaja tässä ikään kuin kutsuu meitä tekemään. Hän ikään kuin kutsuu ottamaan huomioon, että kaikki se epämiellyttävä, mitä me koemme, se tähtää johonkin. Ja sitten sitä silmälle pitää hän sanoa, että oikaiskaa siis hervonne kätenne ja halvantune polvenne. Tämä on suora kutsu parannuksen tekoon juuri sellaisessa asiayhteydessä, jossa totuus on kivulialla tavalla tuotu esille. Ja voi olla, että sun elämässäsi on meneillään jotakin sellaista, että Jumala on antanut vaan kipeiden asioiden nousta pintaan ja sä joudut niitä päivästä toisen käsittelemään. Ja sä et tiedä, miten kauan tätä jatkuu. Ja musta tuntuu, että juuri sitä silmällä pitäen sitten tämä teksti sanoo, että toimi niin kuin Jumala kehottaa sua toimimaan. Tee parannusta siellä, missä pitää tehdä parannusta. Puhdistautu. Anna Jumalalle tilaa sun elämässäsi. Katso, mihin tämä tähtää. Ja pidä mielessä, että Jumala tähtää rakkauden ennalleen asettamisen, puhtauden, pyhyyden, hänen läsnäolon ennalleen asettamisen sun elämässä. Kun mietin, miten sen isän suhteessa lapsiin sitten esillä tulee ihan meidän maallisissa asiayhteyksissä, musta tuntuu, että oikean isyyteen ja hengelliseen johtajuuteen liittyvä paras ominaisuus on kyky olla totuudelle alamainen. Sellainen ehdoton pyrkimys vaalia totuutta ja noudattaa sitä hintaan katsomatta. Jos ajatellaan, että mikä tekee syvimmän vaikutuksen niin kuin isän esimerkkiä silmällä pitäen. Se, miten hän itse alistuu totuuden edessä. Se, miten hän itse noudattaa tai rakastaa totuutta, Jumalan totuutta. Se, mitä hän itse palvoo ja palvelee. Se, mihin katsomme ja mitä palvoimme oikeasti, se on se, mikä vaikuttaa jatkuvasti ilmapiiriin meidän perheessämme ja perhesuhteissamme. Ja paras palkinto isyydessä on se, kun näet, että sitten sun poikasi ja sun tyttärisi arvostavat sitä, mitä sä teet ja seuraavat sun neuvoja. Itselleni parhaita kokemuksia isyydestä on ollut se, kun vanhempi poika joskus kysyi minulta, että mitä suosittelen luettavaksi. Ja kun mä suosittelen jotakin, sitten vähän ajan kuluttua mä huomasin, että hän luki näitä kirjoja. Hän kyllä todella niin kuin teki sen pohjalta. Muistan, kun sitten nuorempi poika Miika, olen siitä myös puhunut, kun hän kysyi 13-vuotiaana, että millaista musiikkia mä suosittelen häntä kuuntelevan. Ja mä suosittelen jotakin hänelle. Ja sitten hän alkoi itse kuunnella ja sitten hän alkoi itse soittaa sitä musiikkia. Ja sillä oli vaikutusta ja se on valtava suuri ilo, kun mä saan huomata, että mun jälkikasvu seuraa tai noudattaa sitä, mitä mä olen sanonut tai mitä mä olen neuvonut. En tiedä, musta tuntuu, että vielä suurempi se Jumalan ilo. Ja Jumalan valtakunnassa vapautuva ilo, joka täyttää myös meidät, kun me saamme sellaisesta sydämen rakkaudesta käsin noudattaa Jumalan käskyjä, Jumalan neuvoja, Jumalan ohjeita. Ja sitten saadaan kokea, että se oli kuitenkin se paras tie. Se oli kuitenkin se paras asia, mitä minulle tapahtui mun elämässäni. Se oli se, mikä johti näihin parhaisiin lopputuloksiin tilanteessa kuin tilanteessa, vaikka emme aluksi ymmärtäneet sitä. Ja sitten on näin, että me ymmärrämme tämän usein kaiken rationaalisesti, mutta se ymmärrys ja se tieto ei useinkaan saa meitä muuttumaan.
Että mä saadaan rationaalisesti ymmärtää, joo, mun pitäisi olla Jumalalle alamainen ja mä haluan seurata häntä ja mä haluan noudattaa kaikki sitä, mitä hän sanoo. Mutta sitten tulee näitä tilanteita, joissa mä kuitenkin teen toisin. Koska mä en koe hänen läsnäoloa aina 24/7. Musta välillä hän tuntuu etäiseltä. Ja sitten mun omat halut välillä nousee niin voimakkaasti pintaan, että mä teen typeriä valintoja. Ehkä se ei ole teidän ongelma, se on vaan pastorin ongelma. Mutta sellaisia me ihmiset olemme. Ja sitten me tarvitsemme näitä kirkastettuja hetkiä, jolloin se Jumalan totuus taas kirkastui näin, että se ikään kuin vapauttaa meidät tekemään parannusta. Ja mitkä ovat ne kirkastettuja hetkiä? Ne ovat silloin, kun hän murtaa meitä. Ne on sellaisia hetkiä, kun me olemme ikään kuin tuhlaajapoika siellä sikojen joukossa. Ja silloin saamme iloiten kokea, että tämä on totuus. Mun on pakko palata siihen perusasioihin, näihin perustotuksiin ja taas tehdä sitä, ottaa näitä ensimmäisiä askeleita, jotta Jumalan rakkaus taas vapautuisi mun elämässäni. Mä en tiedä, missä sinä olet tänään suhteessasi Jumalan ja miten sä koet Jumalan isyyden vaikuttavan sinuun. Se voi olla sulle vaikea juttu. Mutta mä haluan sanoa, että tavoittele sitä niin kuin rakkauden kokemusta myös ja sen rakkauden ikään kuin hallitseva otetta. Mä olen täysin varma, että Raamatun perusviesti on se, että me näkisimme Jumalan rakkauden lähteenä. Ei sellaisena ankarana tahona, joka vaati parempaa suoritusta. Ei, vaan ennen kaikkea rakkauden lähteenä. Että me voisimme olla täynnä sitä kuuluvuuden ja turvallisuuden kokemusta, että me kuulumme hänelle, me tiedämme missä me olemme, me tiedämme mikä on paikkamme, me olemme varmoja hänen rakkaudesta meidän kohdallamme ja vaikka vaikeita asioita tapahtuu ja välillä tulee vastoinkäymisiä ja välillä myös saamme kokea kuritusta, se on meille hyväksi. Ja saamme iloita siitä, että hän ei ole jättänyt meidän omien neuvojamme varaan, vaan hän todellakin välittää siitä, mitä meille tapahtuu. Hiljennytään rukoukseen. Kiitos Jeesus, että saamme olla sun edessäsi ja kirkasta meille, Herra, Isän rakkauden todellisuutta. Tule Herra Jeesus. Sä tiedät, millaisia haavoja itse kullakin on näistä isäsuhteista ja saamatta jääneestä rakkaudesta mahdollisesti, sitä rakkauden vajasta. Herra, hoida näitä haavoja. Hoida näitä haavoja meissä itse kussakin näin, että voisimme vapautua ottamaan vastaan rakkautta sinulta ja näkisimme sun rakkauden suuruuden, yliluonnollisuuden, sen mahtavuuden, sen periksi antamattomuuden. Kiitos Jeesus, että sä välität siitä, mitä me teemme. Että se ei ole sulle saman tekevä. Kiitos Herra, että sinussa me näemme sitä rakkautta ja totuutta samanaikaisesti. Ja Herra, jos joku meistä tänään tarvitsee totuutta, Jeesus, kirkasta se meille. Kirkasta se meille näin, että me voisimme pysäytyä kaikilla näillä väärillä poluilla, johon olemme eksyneet. Että me voisimme oikaista tekojamme ja pyrkimyksiämme näin, että sinä saisit ohjata meitä ja saisimme olla sinun siunaksesi kohteena, Jeesus. Kiitos Herra, että sinä itse olet sitoutunut ohjaamaan meitä ja siunaamaan meitä jokaista. Amen.